Terveisiä Kirchbergistä. Täällä oli viikko sitten vielä kaikki vihreänä ja muutenkin on Keski-Euroopassa ollut tosi lämmin talvi ja vähäluminen, mutta nyt tätä lunta sitten alkoi vihdoin tulemaan, mutta se on hyvä juttu, koska kaikkihan sanoo, että Sotsissa on tosi vaihtelevat kelit ja siellä voi tulla yön aikana vaikka metri lunta. Niin tämähän on hyvää treeniä meille. Eli nyt treenaillaan Kirchbergissä, vielä lasketaan Kranskakooron maailmankapit ja sitten mennään kohti isoja kisoja. Ei muuta kuin peukut pystyyn.